Olkaa hyvä, sana on vapaa. Kysymyksiä Jaanalle ja Pirjolle. Saanko me mikin tuonne? Oota vähän aikaa, kun täältä juostaa sinne päin. On niin pitkä sali, että... Jan Hänninen ja kuntapäättäjä Laukaasta. Olen huolissani siitä, miten kunnalla riittää resurssit siihen, jos tälläkin hetkellä jo perustarpeiden peruspalveluiden velvoitteita kasvatetaan. Sitten haluaisin vielä kommentoida siihen, että kun toit esille tuon kuntastrategian, että siinä pyyhitään ihan huoletta yli kyllä vammaiset, että siinä ei heitä huomioida. Ei muuta. Kiitos. Kiitoksia. Onko tähän? Joo, eli kysyjä osui ihan oikeaan kohtaan, eli me eletään nyt siinä tilanteessa, että miten kuntien resurssit riittää näiden peruspalvelujen ja erityispalvelujen toteuttamiseen, ja yhtenä keinonahan nyt tässä valtakunnassa nähdään tämä sote-uudistus, että sen kautta pystyttäisiin takaamaan yhdenvertaiset ja laadukkaat palvelut, mutta tiedän kyllä, että kunnissa on tosi tiukkaa ja nyt on näitä lomautuksia ja muuta päällä, että kyllä siellä aikamoisia osaajia täytyy olla, että pystytään noudattamaan näitä lakeja ja tuottamaan kuntalaisille niitä palveluja, mitä kuntalaiset tarvitsevat. Mutta sitten mä itse kyllä vahvasti uskon tähän osallisuuteen, mikä tässä on tullut tänä aamupäivän aikanakin monta kertaa esille. Eli se, että kuntalaiset ja asiakkaat osallistuvat. Itse olen ollut tekemässä aiemmassa työssäni asiakkaiden kanssa hankkeita, joissa on löytynyt tosi hyviä ratkaisuja yhteistyössä. Vaikka on joutunut kuntapuolelta aika tiukkoja ehtoja laittamaan, niin on päästy hyvin eteenpäin. No sitten tästä kuntastrategiasta, eli se tulee, kyllä mä näen sen, että se on erittäin tärkeää, että vammaisten asiat tulee siihen kuntastrategiaan mukaan, ja näen sen vammaisneuvoston roolin merkittäväksi, ja mulla ainakin on kokemuksia siitä, että on vahvoja vammaisneuvostoja, jotka toimivat omalla alueella ja saavat niitä asioita eteenpäin, mutta tiedän entisenä kuntatyöntekijänä ja nykyisenä Kuntaliiton työntekijänä, että siellähän kilpaillaan keskenämme resursseista ja se vaan on todellisuutta, ei siitä mihinkään pääse. Ja se, että mihinkä sitten miten siellä kunnassa linjataan, että miten ne resurssit jaetaan, niin se on pitkälti myös poliittista päätöksentekoa ja sitten siellä kunnan virkamiehet toteuttaa parhaansa mukaan niitä linjauksia. No. Joo, tärkeä kysymys tuo ensimmäinen kuntien resurssien riittävyydestä ja se varmasti huolettaa meitä kaikkia. Mutta täytyy muistaa se, että meillä on velvoittavaa lainsäädäntöä, joka turvaa niitä keskeisiä perusoikeuksia ja sitä lainsäädäntöä on tarkoitus jatkossakin säilyttää. Kyllä se on ainakin vammaislakityöryhmässä ja meillä ministeriössä on hyvin selkeä näkemys virkamiehillä, että näin tulee tehdä. Et vuodesta 1977 ja vuodesta 1988 lähtien meillä on ollut voimassa kaksi lakia, jotka turvaa subjektiivisia oikeuksia vammaisille henkilöille. Ja on tietysti, kun ne laitetaan yhteen, niin se
erityislain piirissä olevien joukko kasvaa jonkin verran, mutta tietysti meidän pitää pystyä rajaamaan sitä lainsäädäntöä sellaiseksi kohdentuu oikein ja niille henkilöille, jotka todella tarvitsevat välttämättä ja toistuvasti sitä apua, eivätkä suoriudu ilman sitä tavanomaisesta elämästä, eli se yhdenvertaisuus ja lain tavoite ei voi ilman niitä palveluita toteutua. Ja on usein aika selkeästi nähtävissä, milloin ne palvelut eivät riitä muun lain nojalla järjestettynä, kun se koko huomioon otettava asiakkaan edun arvioiminen siten kun se tulee lainsäädännön mukaan tehdä ja yksilöllinen tarve otetaan huomioon. Mutta toki se edellyttää myöskin sitä osaamista ja sitä tietynlaista oikein asennetta ja tahtotilaa niitä kaikilta toimijoilta, että tämä voi toteutua, että talous ei aja yli perusoikeuksien. Että se on varmasti hyvin keskeinen asia tämä sosiaalipolitiikan ja sosiaalioikeuksien kentällä valvottavaksi. Tässä lainsäädännössä korostetaan kovasti tätä arviointia ja palvelutarpeen arviointia ja päätöksentekoa, niin täällä on useampi kommentti ollut viestiseinällä tämän sosiaalityön puolesta, että onko sille enää tilaa. Ja sosiaalityö on muutakin kuin arviointia ja päätöksentekoa. Aika moni kommentti liittyy siihen, että onko sosiaalityölle oikealle sosiaalityölle tilaa ja halutaanko sitä edes että sitä tehdään. No, se voi sen verran, kun en ole sosiaalityöntekijä, vaan juristi, niin todeta sen, että tällä lainsäädännöllä me pyritään luomaan se kehikko myös sille sosiaalityölle, myös sille sisällölle, mitä siellä tehdään. Et sehän on se keskeinen pohja, joka siellä pitää olla. Et ei ole tavoite juridisoida yhtään sen enempää kuin nyt on jo tapahtunut niitä ihmisten arjen palveluita, mutta että on selkeästi nähty jo pitkään, että tietynlaista raamitusta siihen tarvitaan. Ja sitten kun jatkossa sote-rakenteessa myös se valtion ohjaus vahvistuu, niin täytyy meillä olla myös ne suuntaviivat ihan myös sen arviointiin sitten, mitä lainsäädäntö siellä. Vanhana sosiaalityöntekijänä kyllä sitä sosiaalityön lippua kannan ja kyllä niin kuin täällä on tullut esille, että mehän eletään nyt yhteistyössä sosiaali- ja terveystoimi, niin kyllä mä vaan nyt haluaisin niin kuin nostaa sitä sosiaalityön arvostusta ja että me oltaisiin vahvoja eikä niin kuin, oltaisiin sillä ihan vietävissä, että sosiaalityössä, niin kuin täällä nyt puheenjohtaja sanoi, niin on hirmon paljon osaamista. Ja mä oon nähnyt, että kyllä kunnallinen sosiaalityö on hyvin pitkälti sitä asiakkaan asiaa ajanut, vaikka sitä tulee toisenlaisiakin viestiä, mutta kyllä se mun mielestä pääsääntöisesti sitä on. Mutta kyllä kunnallinen sosiaalityö joutuu näiden reunaehtojen varassa toimimaan kuitenkin, että se on sellainen taito, joka sit vaan pitää siellä kunnan sisällä pohtia ja sit sitä sosiaalityön osaamista, mitä meillä on, niin hyödyntää. Mutta kyllä mä näen sille paikan, kun tuolla on toi kysymys, että missä se on, että onko sosiaalityö. Kyllähän nämä molemmat lait nyt sekä mahdollinen uusi vammaislaki että uusi sosiaalihuoltolaki tätä palvelutarpeen arviointia korostaa. Et sehän tulee korostuneesti esille, mutta kyllä mä näen siinä muullekin sosiaalityölle sijaan. Kiitos. Yhteen lyhyen kysymyksiä olisi aika vielä. Ihan takana tuolla. Toka viikolla penkkirivillä. Saanko pyytää napakkaa kysymystä? Riitta Juli Janakasta, hei. Tuohon äskeisen ihan vain kommentti, että tämä koulutustausta, millä mitäkin työtä tehdään, niin nousee äärettömän tärkeäksi tässä asiassa. Eli palvelusuunnitelmat ja asiakassuunnitelmat ovat tärkeitä, mutta sitä, että onko siellä yliopistollinen ihminen tekemässä arjen palvelukokonaisuuden suunnitelmaa, niin ei ehkä ole mielekästä. Minusta sosionomit ovat täysin päteviä palveluohjaajina tuota työtä tekemään. Kiitos. Kiitos. Haluatko teistä jompikumpi kommentoida? No joo, mä oon nyt tätä sosiaalityötä, sosiaaliohjausta nyt tässä työssäni miettinyt, niin mä oon samaa mieltä, meille löytyy tilaa kaikille kyllä tällä kentällä ja meidän pitää osata hyödyntää
niin kuin sosiaalityöntekijöiden ja sosionomien osaamista ja parhaalla mahdollisella tavalla, että sillä, että tulee asiakkaan hyödyksi, mutta meitä tarvitaan molempia. Hyvä. Mä haluan kiittää Jaanaa ja Pirjoa. Haluan kiittää kaikkia teitä tästä aamupäivästä ja nyt on ruokailun aika ja palataan saliin 13.30. Kiitos.